oman maaliviivan alla kääntymässä ne Venäjän hyökkääjät. Niin käydään hakemaan ne sieltä asti ja tullaan siinä kahvassa sitten himaan asti ja antaa sen tehdä hommit. Mä luulen, että anna liukua tässä vieressä. Eihän se mitään. Tässä turnauksessa vielä, niin eihän nämä tuomarit kaikkea uskalla viheltää. Siis sillä lailla, että... Ne kaikkea ja ne hyökkäjät sieltä pois. Antaa niiden pakkien kuskata sitten. Niin. Ne hyökkäjät loppujen lopuksi ne ihan seisoo tuohon hyökkäys siniselle sitten. No mut hei, pakeistakin löytyy ratkaisijoita tarpeen tulleen, niin kuin nähtiin 1-0 maalissa. No sieltä on löytynyt oikeasti jo viimeisen varmaan 10 vuoden aikana niin tulivoimaa ja todella vaarallinen laukaus. Mun mielestä tää kiekko meni vähän alaspäin tässä näin. Pieni maski siinä ja mun mielestä kiekko menee pikkasen ylhäältä alaspäin, mutta ei ole ainoa pakki tää Birjukov, jolta löytyy sieltä viivasta tulivoimaa. Ja sitten niin kuin ylivoimassa nähtiin, niin sitten Kovalchuk tulee tarpeen tulle myös sinne virittämään. Joo, ja Nikulinilla on kova pyssy kanssa. Et kyllä siellä on todella hyviä laukoa, kova laukaus, tarkka laukaus noilla venäläisillä pakeilla. Siis toi on niinku, jos me Suomessa puhutaan, että puolustajien pitää lähteä ja tukea hyökkäysalueen ympyräkaarelle asti, niin venäläinen pakkihan ei saa edes mennä